Yksi jo vuosia internet-generaatioita mietityttänyt mysteeri on ollut, leipooko derpi? Minulla on ollut derpi, eikä tämä derpi leiponut. Mutta miksi niin moni ihminen sanoo, että derpi leipoo? Derbit. Leipoo, niinkä. Tänään me tutustumme internettiin ja internetin derpien leipomishistoriaan sekä kysymme mielipidettä asiantuntijoilta. Jotta me saadaan selville, onko derpi paska ja leipooko derpi, me lähdetään MP-messuille kysymään asiantuntijoilta, mitä mieltä he ovat derpistä. Meillä on täällä derpitietäjä numero 1. Mikä on sun kokemus derpeistä? Itellä oli derpi Senda ja oli se silleen hyvä mopo, mutta oli siinä vähän ongelmia kyllä kieltämättä. Leipooko derpit? No, kyllä ne leipoo, mutta silti ne on hyviä. Minkä Mondeon lisäät seuraavaksi sun Mondeo-kokoelmaa? Varmaan jotain vähän vanhempaa tai uudempaa. En mä ehkä kolmoskoppasta enää osta. Kiitos haastattelusta. Tervehdys! Mikä on kokemuksesi derpeistä? Huonot on kokemukset. Ihan niinku susivehkeet. Ei mihinkään. Leipooko derpit? Leipo. Jättääkö derpit? Jättää. Milloin uusi TM? Ei. Mikä on sinun kokemuksesi derpeistä? Mä ajoin kerran sun derbillä ja sit me laitettiin kaverin derbiin me teipattiin mustalla teipillä siihen jotain slimmilla ja sitten se pääsi slimmille maistoriin. Siinä on mun derbikokemukset. Leipooko derbit? No, leipo jos on paska kuski. Moi. Moi. Mikä on sun kokemukses derpeistä? No, ne on aika laiskoja. Leipooko derbit? Leipoo. Moi, ootko sä myntsä? Mynsä. Mynsä, leipooko derpit? Joo, mulla on mynsä nimmarikin täällä. Mikä on sinun kokemuksesi derpeistä? Ei oo. Leipooko derpit? Leipoo. Milloin rupeet pelaamaan Minecraftia kunnolla? En ikinä, ei tapahdu. Milloin töihin? Ei vastausta. Pitäisikö mennä kouluun, tei äiti? Joo. Tervehdys, derpimies. Mikä on kokemuksesi derpeistä? Alku hyvä, mutta sitten vitun paska. Leipooko derpit? Riippuu käyttäjästä. Kiitos. Moi, mikä on sinun kokemuksesi derpimopoista? Derpimopot ovat ihan 5/5 olevia tuotteita. Tykkään itse niistä todella paljon. Leipooko derpimopot? Derpimopot leipovat kyllä hyvin usein. Kiitos haastattelusta. Kiitän. Seuraavaksi me katsotaan interwebseistä klippejä, joissa derpit leipoo, jotta me selvitetään, miksi derpit leipoo. Tässä on Japimiehen Hatsune Miku Derpi. Hatsune Miku Derpi leikkasi hyvin traagisesti, mutta tämä ei ole mopon vika, sillä Japimies unohti, että mopo voi olla maksimissaan 30% animehomo. Ja Japimiehen animehomous ylitti derpin kestokyvyn, jolloin derpi leipoi. Tässä videossa derpikuski yrittää virheellisesti käyttää derpiä vedenkeittimenä. Tämä ei ole derpin oikea käyttötarkoitus, joka tarkoittaa, että derpi leipoo. Tässä videossa pojat raiskaavat derpiä vapaalla huudattamalla. Tämä derpi, kuten kaikki derpit, ovat laatuyksilöitä, joten hän taistelee vastaan ja sammuttaa itsensä useampaan kertaan varoittaakseen poikia siitä, että derpi ei kestä. Tämä video vain todistaa derpin kestävyyden ja luotettavuuden. Tämän videon perusteella voimme päätellä, että derpi ei koskaan leivo ja on paras mopo. Kaikkien 15-vuotiaiden kuuluisi ajaa derpillä, juoda ES:ää ja keulia.